Mies kylmästä Pohjolasta oli matkustanut kuumaan eteläiseen maahan. Mies oli viisas ja utelias luonteeltaan ja halusi tietää kaiken, minkä voi. Hän oli lähtenyt matkalle oppiakseen siitä, mikä on hyvää, totta ja kaunista. Iltaisin auringon laskettua kaupunki heräsi kuitenkin eloon. Samoin mies ja jopa hänen varjonsa. Mikä se oli? Mistä musiikki oikein tulee? Ehkä varjoni voi mennä sisään. Mene vain, mene. Tule sitten takaisin ja kerro, mitä näit. Kenen kanssa minun on kunnia puhua? Aivan. Aavistinkin, ettette tunnistaisi minua. Nyt minulla on vartalo ja vaatteet ylläni, kuten oikeilla ihmisillä. Olen vanha varjonne. Mutta tämähän on... Tai siis... Käy sisään. Mitä talossa tien toisella puolen oikein tapahtui? Astuin valmiina ulkomaailmaan, mutta te olitte jo jättänyt lämpimät maat taaksenne. Häpesin hahmoani ihmisenä. Halusin saappaat, vaatteet ja kaiken sen ulkoisen, mistä ihmiset tunnetaan. Ja nyt lausun teille hyvästit. Tässä käyntikorttini. Kotini on aurinkoisella puolella ja pysyttelen aina kotosalla sadesäällä. Noin vuotta myöhemmin varjo palasi taas. Ette ymmärrä maailmasta mitään. Siksi sairastutte. Teidän tulee mennä parantolaan. Matkustan itse sellaiseen tänä kesänä. Tulisitteko mukaan? Olisin mielelläni matkakumppaninne. Ja koska minulla ei ole varjoa, te voisitte ehkä olla minun varjoni. Ei, nyt saa riittää. Minäkö sinun varjosi? Ja näin kaksikko lähti yhteiselle matkalleen.